Hei, kuule Virpitää, arvaa mitä. Se laskiaisosku on täällä käytävässä. No on se vainoo mua, että se yrittää pakottaa mua Iisalmeen. Tuolla se on oven takana. Mitä me tehdään, mä aivan sokissa. Herra isä, en mie voi mihinkään lähteä kuule, kun Aarne jalka on miu sylissä. No et oo tietä vinnäis, ei tule käytävästä kuule oven läpi. Käske pois. No vartu nyt. Hei Virpi on ihan tuolla, onko yksi savolaisukko vainoo sitä? Se on toiveajattelua. Se. Ei, kuule nyt sanot sille jotain kuule, että se rauhoittuu. Tässä on nyt itellä ihan tarpeeksi. Pari sanna, että sinä saat sen hiljaiseksi. No, se on ove takana. Se on... Halo? No niin, hyvä. Alku. No ei, savolaiset on vaarallisia. Et anna mitään vastakaikua sille, niin. Älä hymyile. Lähet oven läpi kukkaan pystyy. Kyllä se lähtee. Okei, No? Kyllä se kans keksi. No elää nyt, kun toinen on huolissa, tolaltaan. Eiks tää jalka nyt oo jo vähän parempi? On se nyt vähän niin kyllä. Hyvä! Sit siellä pärjäätkin sen kanssa kahteen Pekkaan ihan pienen hetken. Mihin sä oot menossa? No kun mietit, että mie käisin kuitenkin siellä Virpillä, kun mie oon jotenkin huolissa. Ei, sinne et mee. Miehän savolaisen kanssa silmäkkään. No justa siellä sanoit, ettei ne mitään tiedä. No mistä sen tietää? Ja Virpi on siellä yksinnä. Hei. Nyt hoidetaan tää kinttu kuntoon. Se meni taas hirveän huonoksi. Ai, sä sanoit, että se on parempi. Niin, mutta se huono, niin mä sanoin, että tää luistelukeikka, niin tää on... Elää nyt rätkätä, kun mie rakastan sitä. Kasko mie rakastan jalkaa, niin se paranee. Mä sanoin, että nilkka menee. Ja se meni. Älytön juttu lähtee keskellä yötä mihinkään kipeällä jalalla. No elää nyt, kun se tökkii siellä jo jollain. Moni on sitä ilon. On... Tuommoista hupaajaa. Joo. Ei ota alle, hei. Mikä? No ranteet. No tule nyt kuitenkin. En mä pysty kävelemään yhtään. Ota tuosta kuulee tukikepin. No johan missä risun mä... keksi. Mä talutan toiset, mutta ai, kun sä oot vaivane. Ai, kyllä se kotka kans keksi. Haluan nyt sitä jalkaa. No, voi juman kekka. Tää on just näitä kotkajuttuja, täällä ei yhtään ketään. Tätä se ei saa anteeksi. Se hirrolle se ei auta yhtään ja siihen, että huua ihmiset makkaa. No. Nyt sanotaan sille, että kaikki on hyvin. No mikä ei ole hyvin? Hiljaa, ihmiset nukkuu. Ei pellaa. Virpi! Avaa, täällä on myö! Se ei oo mänt! Aivan pois tolalta. Onko se mennyt? No on. Te ette tiedä, mikä piina tää on ollut Mielus. Koko yön. Toivot, että täällä olisi joku, mutta täällä ei ole yhtään ketään. Älä nyt huomasta, ette käy riitelemään. Lyömänä nyt makkaamaan, siihen nostat naulakoja ja menet kököttämään. Te ette voi jättää mua tänne tällä lailla. Pappu ja Arne, te ette jätä mua näin tänne. Apua! Minun unelmieni täyttymys. Apua! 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 Mikä? Vai ei ai siinä! Siinä se riivattua! Nyt siihen päästätkin irti! Hei, päästäs tosiaan! Kohta piastan vähän vaikealla halloa. Hei, päästäs irti! Annas tänne se! No niin, kiitos! Hiljaa! Niin. No, ja ai. Nyt! Päästät siihen! Uskat siihen! Ai! Sinähän se julmet tuolle! No niin, saatihan siut irti. Ja nyt siihen istutkin kuule siihen ja alat vähän selvittämään, mikä äijäsi oikein olet. Johan minä sinulle sanoin. Istu vaan! Oskar! Iisalamelta, mukava mies. Mikäs mukava sinä olet, kun vain oot naisihmisiä? En minä kun tätä yhtä. Minä ottaisin siitä emännän. No, mutta kun mä en tuu, uskon nyt! Hiljaa! Naisin mieli muuttuu niin tikkää se. No se pitää kyllä paikkansa. Mutta mulla ei! Mutta kun minä olisin sinusta niin tykännä. Et sinä nyt ukko raiska käsitä, että hän ei sinulle tule. Ja miten sinä voit haastaa tykkäämisestä, kun tunne koko ihmistä? Niin, ja hän on erittäin vaikea tapaus. Kyllä, monessakin mielessä. Hei, älkää nyt viitsikö. Mut hei, Oskar, hyvä Oskar. Sinun pitää nyt ymmärtää, että tästä ihmisestä ei sinulle ole elämä auringoksi. Sinun pitää mennä essimään sitä kuule vaikka kotipuolesta. Näin on. Mutta kun minä olisin tämä missio, niin mielellään kuule. Minulla kun rupeaa elämä olemaan vähän niin kuin iltapuolessa, niin minä meinasin ehtiä vielä semmoisen loppuhuipennuksen vinnaaliin. Mutta ymmärränhän minä järkipuhetta. No ei sitä kyllä heti huomannut. Näkemiin. Soitellaan. Näkemiin soitetaan vaikka tänä iltana vielä. Hyvät voinnit. Joo, kyllähän noin energinen mies löytää uuden missin. Siitähän minä olen varma. Kiitos seurasta. Ole hyvä. Näkemiin. Näkemiin erittäin paljon. Ja tämä päivä mä oon sinulle vähän haskussa. Ilo on kokonaan minun puolella. No niin. Tapaamisiin. Kiitos. Tervetuloa Iisalmelle. Tulkeepa sinne.
niin pistetään ranttariksi. No niin. Jos uskallatte tulla. Kiitos vaan. Kiitos. Soitellaan. Ei näin tehdä, eikö näitä Iisalme. No niin, jokohan nyt lähtäis kotiin. Keppinne, sör. Ai, nyt meni selkä. Ei. Kiitos. Herra isä, älä liiku, minä autan sinua. Älä koske. Ei kun käyt siihen. Oi, mahdoton. Ai jufenauta. Voi, mitä myö nyt tehdään? Ai, mitä voi tehdä? Kuule, tiedätkö, Arne, sä olet selvän näkijä. Sä sanoit, että männöö jalka, se män. Sit sä ennustit selkää, no nyt män sekki. Oh, hiljaa. Mitä myö tehdään? No ei nyt voi tehdä mitään, mutta kun odottaa, että se asettuu paikalle. Ei, kun mä tiedän. Jäätte molemmat tänne yöksi. Se on mullekin parempi tämmöisen järkytyksen jälkeen. No niin, tehdään niin. Voi miten Arne on vaivainen. Kuule, sä oot huonommas kunnos kuin Oskar. Hän on paljon virrilimpi ja siusta vissiin puolta vanhempi mies. Olkaa nyt hiljaa, tuokaa peitto, kauhean lasku. Mä tuon. Mistä kohdasta sä oot niin kuin sinua koitella? Onko se tästä? Ei, yhtään.